ihmiset, mukalaiset, kaikki olemat, okei. Okay. Eli me ollaan tekemässä tänään, mulla lähti ääni, language challenge, kiitti vaan, eli kielihaaste, missä jompikumpi meistä ensin aloittaa, laittaa jonkun random kielen ja me käytetään nyt Google-kääntäjää, tiedän, huono valinta, mutta kumminkin. Eli laitetaan joku random kieli ja sitten laitetaan suomeksi siihen lause ja käännetään se sille random kielelle. Ja sitten siitä luetaan se toiselle ja toisen pitää yrittää arvata, mikä kieli ja että mitä siinä sanotaan. Ja siitä saa sitten 2 pistettä, jos arvaa kummatkin oikein. Eli mitä sä teet? Eli kumpi aloittaa? Sinä. Oi ei. Tästä tulee niin randomi. Toivottavasti mä nyt lausun jotenkin jännästi. Buite is praktige ver. Tuo kuulostaa joltain ranskalaiselta kieleltä, mutta se ei ole ranska. Se on joku afrikkakieli. Mä en itse asiassa tiedä. En mä tiedä mitään tollasia kieliä. Yritä arvaa mitä siinä se yrittää sanoa. Siinä on ainakin varmaan ehkä monta sanaa. Joo. Okei. Haluatko vielä? Joo. Vierova. Tää on afrikaans. No se puhutaan Etelä-Afrikassa. Nimestäkin päätelee täs. Mä laitoin, että ulkona on kaunissa. Okei, sun okay, vuoro. No niin. Vena ongatsiva. Mitä? Vena ongatsiva. Korea. Ei. Vittu! Sanoin, että sä et tiedä tämäkin. Joku... Indonesia? Ei. Ei lähde. En mä tiedä. Okay. Haluatko tietää tämän kielen? Joo. Zulu. Okei, oon mä kuullut tosta, mutta en mä tiedä. Sen. No niin, mitä hän voi sanoa? Tule elokuvateatteriin. Ei. Lähellekään. Tää, mitä mä tarkoitin, niin oli outo. Ai niin, kiitti vaan! No, kerro. Marakanna natsa valagadache. Onko tää se Indonesia? Ei oo. Korea, Japani? Ei oo. Onko se edes asiallinen kieli? En mä tiedä, mä en oikein kuullut tästä. Tai joku ihan... Okei, yritä arvaa mitä tossa sanotaan. Ei. No. Se on joku... Aata. Joku narujuttu. Naru? En mä tiedä. Se on joku sananlasku varmaan. Joku ole mitä syöt tai joku. Päästetään mä. Mitä saa mitä tilaa. Mikä se sitten? Chilipähkinät ovat pakkomielteeni. Just! Gyl... Yemek. Mä en saa lausua tätä. Gyl yemek. Gyl yemek. Joku... En mä osaa. En mä tiedä. En haluaisi arvata. Mä haluan arvoa, mitä sinä sanot. Oota. Gyl yemek. Maistuu hyvälle. Aika lähelle. Sitä tarkoittaa syö kukkaa. Mitä hitoa? Lähelle. Siitä tämä kieli oli aseri. Okei. Okay. Ei, apua, ei. Tää ehdottaa, että käännekielessä on portugali. Ondu suttina sebu signin. Onko tää nyt joku japani tai kiina tai joku tällainen? Ei oo. Mikä se sit vois olla? Indonesia. Yhän se ehdotin. Latina. Kreikka. Mä en itse asiassa tiedä, mistä päin tää on. Pitää oikeesti tän jälkeen katsoa, että mistä hitsistä nää kielet oikeesti on peräisin. Sen mä tiedän, että aseri on aserbaidsin, mutta en mä tiedä. Arvata. Mitä tossa sanotaan tässä hienossa lauseessa? Siinä on jotain, siis hän on jotain pahamusta. Ei sanota. Me ollaan parhaita.
En sit tiedä. Okei. Tää on. Tää kieli on Kanada. Mä enkä mieti, niin mä en ole Kanada, mut ei oo, tää on niinku kahdella äänellä. Kanada. Ja sitten Ondu Suttina Sebu Signing tarkoittaa laulava pyöreä omena. Lakavsa. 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 Ihan lakavsa. Lakavsa. Kaksi eri sanaa. Tsekki. Ei oo. Slovakia. Ei. Slovenia. Ei. En mä ainakaan tällaista kieltä kuulu Euroopassa. Lakanoi peittosi. Ei lähellekään. Tää on... Tää, haluutsä tietää? Joo. Tää kieli on Sebu. Niinku siellä. Sebu. Siellä. Sebu. Ja tää, mitä tää tarkoittaa on, että mene pois. Mut halutaan pois. Moikka. Ei, tuli takaisin.